Paljon onnea, härkämarkkinaa. Paljon onnea vaan. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Tuossa laulaa luikautun pikkulaulut härkämarkkinan kunniaksi, eli härkämarkkina on nyt täyttänyt 2 vuotta, mutta sehän ei varsinaisesti ole vielä mitään se 2 vuotta, ja siinä mielessä voidaan vielä väittää tätäkin härkämarkkinaa nuoreksi, koska keskiarvollisesti härkämarkkinat on kestäneet sen noin 5,5 vuotta. Kyllä, ja mediaaninakin on 5 vuotta. Et siinä mielessä tässä voidaan olla vasta alussa. Toki kun katsoo historiaa, niin meiltä löytyy esimerkkejä siitä, että härkämarkkina on aiemminkin kestänyt vaan ton noin 2 vuotta, jos katsotaan vaikka tuonne vuoteen 66-68 härkämarkkinaan. Toki meillä oli tämä kaikista lyhyin härkämarkkina tuossa koronan dipin jälkeen, eli toi viimeisin härkämarkkina, mikä nähtiin, niin kesti vain 1,8 vuotta. Et siinä mielessä tämä on jo vähän pidempi kuin se, mutta keskiarvona tosiaankin vähän pidempi. Ja mielenkiintoinen huomio myös tämä, että 5 näistä härkämarkkinoista alkoi lokakuussa. Ja silloin kun me pari vuotta sitten spekuloitiin, että milloin se pohja tulee siihen karhumarkkinaan silloin ja mistä tämä uusi härkämarkkina alkoi, niin tämä oli yksi meidän teeseistä, että niin moni näistä härkämarkkinoista on alkanut lokakuussa, niin laitettiin sitä pohjaa sinne lokakuulle ja sinnehän se osui. Mutta katsotaan, miten tilastot tällä kertaa toimii tässä härkämarkkinan pituuden ennustamisessa. Itse ainakin uskon, että vielä ei olla nähty kaikkea. Ja täällä tämä härkämarkkina vaan puksuttaa hirveätä kyytiä eteenpäin ja uudet huiput taas puhkottu SP500 sen puolella. Näin se vaan menee. Viime viikolla oltiin tuossa nousevalla 20 liukuvalla ja se on aivan täydellinen paikka yleensä ostaa silloin, kun ollaan vahvassa trendissä. Ja näin se vaan mentiin uusiin huippuihin. Tällä hetkellä tuntuu siltä, että mikään ei niin kuin estä tätä markkinan ylöspäin menon jatkumista. On ollut hiljaisempaa tuolta Lähi-idän suunnaltakin. Justiinsa tuossa viimeisen vuorokauden aikana saatiin semmoinen näkökulma tuolta, että ei oltaisi iskemässä tuonne öljy- tai ehkä tuonne ydininfrastruktuuriinkaan. Ja sen takia täällä öljy esimerkiksi 5% laskussa pelkästään tänään. Eli pikkasen niin kuin rauhoittumista sillä suunnalla, varmaan jonkunlaista aktiviteettia siellä tullaan näkemään, mutta kuinka paljon sitten heilauttaa osakemarkkinaa, niin se jää nähtäväksi. Ja nyt tänään tiistaina kuvaillaan, niin tasan 3 viikkoa niin Jenkeissä on pressanvaalit. Eli siinä mielessä myös ihan mielenkiintoinen tilanne, että tämä niin kuin hyvin epäselvä asetelma ei ole kuitenkaan hirveästi aiheuttanut tänne osakemarkkinan puolelle vielä heiluntaa, ainakaan tähän mennessä, että se nyt näkee vielä toi niin kuin loppukirja, mitä tuossa tapahtuukaan, mutta ei olla nähty ainakaan laskevia kursseja tällä puolella. Et siinä mielessä alkaa näyttämään niin hyvät oikeastaan tämä nousutrendi täällä, niin voidaan lähteä nostamaan näitä meidän bulli- ja bearitasoja täällä, eli periaatteessa 5400 voisi olla tämmöinen hyvä taso nostaa nämä molemmat tällä hetkellä, ja niin kun ollaan tuon tason yläpuolella, niin ei ole mitään syytä oikeastaan tehdä muuta kuin ottaa longitradejä kaikista pullbackeista. No SP500 taitaa nyt viedä kaiken kunnian tästä noususta, koska Nassehan ei vielä vissiin ollut puhkon uusia huippuja kumminkaan. Kyllä, täälläkin aletaan lähestymään uusia huippuja ja ollaan tässä useamman kuukauden huipuissa kuitenkin, mutta ei olla vielä kaikkien aikojen huipuissa, ehkä ne tehtiin tuolla heinäkuun puolella. Ja tässäkin varmasti nousutrendi on aika vahvan näköinen ja korjausliikkeitä voidaan saada, mutta en näkisi mitään syytä, että minkä takia ei oltaisi vuoden lopussa vielä korkeammalla kuin tällä hetkellä ollaan. No muissakaan indekseissä ei nyt ole varmaan mitään niin kuin mainitsemisen arvosta varsinaisesti, mutta Bitcoinissa, niin siellähän on jännittävä tilanne käsillä, että siellä on taas noussut siihen tämän laskevan kanavan yläreunaan ja siihen on tärähdetty ja siitä on otettu nyt tällä hetkellä vielä pientä liikettä alaspäin. Veikkaatko, että tämä on nyt se vihoviimeinen kerta, kun tähän ylälaitaan tullaan ja tästä räjähdetään ylöspäin, vai käydäänkö vieläkin kerran hakemassa tai useammankin kerran hakemassa vauhtia vielä tuolta kanavan alalaidasta? Kyllä tähän nyt niin monta kertaa on osuttu ja vähän turhan hyvin tuntuu toimivan nämä linjat täällä graafilla, kun ne toimii täällä alareunassa ja täällä yläreunassa, mutta mitä useamman kerran osutaan, niin sitä todennäköisempää se pikkuhiljaa on, että sieltä lähdetään breikkaamaankin. Et en tiedä, tarvitaanko siellä joku katalyytti vai niin kuin tapahtuuko se tästä ikään kuin itsestään. Et yksi katalyytti, jota itse mietin, jos mennään tähän viikkograafin puolelle, niin piirsin sen tuolla keltaisella viivalla, eli tosiaankin nuo pressan vaalit. Eli käytännössä
jos Trump valittaisi presidentiksi, niin hän on puhunut aika pro-kryptoajatuksia. Se voisi olla ikään kuin katalyytti positiivisella puolella. Sitten taas jos Harris valitaan, niin se ei loppupeleissä ole ehkä kuitenkaan yhtä negatiivinen kuin se Trumpin valinta olisi positiivisella puolella. Eli siinä mielessä hieman niin kuin epäsymmetrinen tilanne Bitcoinin näkökulmasta. Et toki täällä on ehkä niin kuin osittain ladattuna odotuksia siitä, että Trumpin valinta näyttää hieman todennäköisemmät tällä hetkellä, niin se ikään kuin on vähän nostanut kurssia jo, eli se Harrisin valinta voisi sitä kautta pikkasen aiheuttaa sitten taas myyntipainetta tuohon. Mutta mielenkiintoiset viikot on edessä. Uskoisin, että se breakoutti alkaa olemaan aika lähellä ja hyvinkin todennäköinen. Että kyllä tämä graafi näyttää vaan äärimmäisen hyvältä ja tuossa viikograafillakin oikeastaan nämä pari viimeistä viikkoa on taas tehnyt niin kuin tämmöiset hännät tänne alapuolelle ja edellinen viikko tämmöinen aika hyvän näköinen ostopaineesta kertova kynttilä. Eli näitä alkaa niin kuin näille eri timeframeille kertymään nyt siihen tahtiin, että pikkuhiljaa kun tämä lähtee tuonne 70 suuntaan, niin voi olla, että se liike, mikä sieltä tulee, niin voi olla aika niin kuin mukava ja nopea sitten. Mutta jäädään odottelemaan ja seurataan tilannetta. Ja sitten toinen mielenkiintoinen tilanne, tai ainakin paljon viime viikolla markkinoita puhuttanut, oli tämä Teslan robotaksi-eventti, joka järjestettiin Suomen aikaa perjantai-aamuna. Ja sen jälkeenhän osakekurssi laski perjantaina tuon noin 9%, mutta tässä on just sitten niinku, miten tämän miettii tämän kurssilaskun. Et käytännössään tuossa huhtikuussa jo kerrottiin, että tämä robotaksi-eventti on tulossa. Ja aika usein tämmöisiin niin kuin isoihin, paljon hypötettyihin eventteihin nämä osakekurssit saattaa nousta, ikään kuin odottaen, että sieltä tulee jotain hyviä uutisia. Sitten taas niin kuin jos verrataan siihen, että milloin toi eventti kerrottiin, niin sieltähän toi kurssi on 30% nousussa edelleenkin, kun vertaa tähän nykykurssiin, missä tänään ollaan. Toki saatiin tämmöinen niin kuin Sell the News-eventti siinä mielessä, että toki kurssi laski ton niin kuin tapahtuman jälkeen. Ja tämä on ollut oikeastaan aika niin kuin yleistäkin, kun miettii noita aikaisempia Teslan lanseeraustilaisuuksia, missä on lanseerattu näitä uusia malleja, oli sitten Model X, Ytä tai Cybertruckia, niin aina seuraavana päivänä ollaan nähty tuommoisia noin 5% tiputuksia tuolla kurssissa. Ja kuitenkin niin kuin taas niin kuin vuosi eteenpäin, kun ollaan menty noista, niin ollaan nähty, että osakekurssi on kehittynyt kuitenkin aika vahvasti. Eli voisi oikeastaan sanoa, että se on aika tyypillistäkin, että tämmöisiin niin kuin paljon hypetettyihin tilaisuuksiin liittyy usein se iso vaara, että seuraavana päivänä kurssi laskee. Ja toki se oli jo ihan aiheellista siinä mielessä, että mitä Wall Street haluaa tämmöisistä tilaisuuksista. Ne haluaa selkeät päivämäärät, että milloin tämä tuote on myytävissä, mihin hintaista myydään ja millaisia voittoja sillä voidaan tehdä. Ja periaatteessa nämä tiedot jäi niin kuin hyvinkin vaisuiksi tuon tilaisuuden osalta. Ei kerrottu näitä tarkkoja detaileja ja se on oikeastaan ollut ehkä vähän niin kuin trendi näissä Teslan tilaisuuksissa, että ennemminkin maalaillaan semmoista isoa kuvaa, sitä tulevaisuuden kuvaa ja sitten niin kuin se hyvinkin lyhyen aikavälin käytännön oikeastaan niin kuin se liikevaihto tai tulosvaikutus niin jää pikkasen niin kuin piiloon. Mutta ehkä se on myös ihan tietoinen valinta, eli näitä tapahtumia ei välttämättä järjestä sijoittajille, vaan näillä ikään kuin myydään sitä Teslan tulevaisuuden visiota isolle massalle, eikä ajatella pelkästään Wall Streetin analyytikoita. No miten sitten nämä visiot? Siellähän nyt oli sitten Cybercabia ja oli robottia taas tarjoilemassa drinkkejä ja muuta, niin onko nämä semmoisia visioita ja asioita, mitkä mahdollisesti taas potkisi sitten kaikkea muuta tässä maailmassa eteenpäin, koska silloin kun Tesla rupesi tekemään sähköautoja, vaikka se oli muka tuhoon tuomittu tie, että siellä ei voi tehdä tuotollisesti yhtään mitään, niin nyt sitten kun täällä taas tuodaan vähän tämmöisiä uudenlaisia ajatuksia ja ideoita ilmoille, niin saisiko se vähän vauhtia sitten kilpailijoihin kanssa? Kyllä varmasti saa. Ja tässä nimenomaan tässä tilaisuudessa keskityttiin nyt ikään kuin tähän robotiikkaan, automaatioon, ja se oli niin kuin se teema. Että joku ihmetteli, että ei kuultu siitä halvemmasta mallista, mitä odotellaan ensi vuodelle. Ei toki kuultu, koska niin kuin, miksi kerrottaisiin semmoista halvemmasta mallista, kun se vaan kannibalisoi nykymallien myytiä, ja tämä tilaisuus järjestettiin sen takia, että kerrotaan tästä niin kuin tulevaisuudesta, joka on ehkä ennemminkin siellä vuodessa 2026 tai siitä eteenpäin sitten. Eli ei niin kuin lyhyen aikavälin impakti ja siinä mielessä tuonne niin kuin tuloslaskelman puolelle. Mutta että siinä mielessä itse, niin kuin tämä oli aika odotettua, että mitä sieltä tulee, eli tuommoinen niin kuin itseohjautuva auto, jossa ei ole polkimia eikä ratteja enää ollenkaan, ja se on itse asiassa kaksipaikkainen. Eli jos katsoo niin kuin
dataa, niin 92% Jenkeissä ajetuista kilometreistä niin kyydissä on vain 1-2 ihmistä. Eli käytännössä tässä niin kuin, periaatteessa tämä malli, mitä Musk yleensä hakee kaikissa näissä yrityksissä on se, että tehdään kaikki mahdollisimman kustannustehokkaasti ja kaikkia kuluja ja myös käyttökuluja äärimmilleen käytännössä minimoiden. Eli siinä päästään tähän, että kun se toimii yli 90% näistä niin kuin ajoista, niin silloin ennemminkin tehdään 2-paikkainen auto, eikä tehdä 5-paikkaista autoa, koska se on kalliimpi valmistaa, sen käyttökustannukset on korkeammat. Ja näin saadaan se matikka toimimaan niin, että kustannukset on vain 40 senttiä per maili, kun sitä lähdetään vertaamaan sitten niin kuin halvimpiin kilpailijoihin, eli katsotaan Uberia, niin se on $1.5 tai $2 vähän riippuen, että mitä lukuja sieltä katsotaan. Mutta joka tapauksessa niin kuin käytännössä niin kuin moninkertaisesti halvempi tuottaa tällä tavalla ja ikään kuin saadaan täysin disruptoitua se markkina siinä vaiheessa, kun ollaan niin kuin päästy niin pitkälle, että nämä tuotteet oikeasti saadaan lanseerattua ja tuotu käyttöön. No entäs sitten tämä robotti? Mä ainakin somessa näin paljon vertauksia tuohon iRobot-leffaan, että on hyvin paljon samoja teemoja ja asioita oli siellä tapahtumassa kuin mitä on sitten tässä kyseisessä leffassa. Niin oliko tästä kyseisestä laitteesta nyt sitten niin kuin jotain uutta tai mullistavaa nyt, että kun silloin viimeksi se oli vähän semmoinen, niin kuin, että okei se käveli siellä ja osasi vähän heiluttaa käsiä ja vähän puhuakin, mutta että oliko nyt jotain semmoista, mikä oikeasti olisi mullistanut jotain, vai oliko tämä taas sitä, että tuotiin vaan, että tämmöinen on tulossa mahdollisesti joskus? Joo, toi robotin kehitys on ollut itsessään aika nopeata. Et kun mennään 3 vuotta taaksepäin, niin se oli ihminen siinä robottipuvussa, joka pomppi siellä lavalla. Sitten 2 vuotta sitten se oli robotti, joka kärrättiin telineessä lavalle, ja sen jälkeen ollaan nähty jotain videodemoja. Mutta nyt tuotiin 10 robotteja sinne ihmisten keskelle, jossa ne itse asiassa useamman tunnin ajan pyöri ja ne interaktiot ihmisten kanssa oli teleoperoituja, eli siellä oli ihminen taustalla, joka niihin vaikutti, mutta ikään kuin mekaanisesti ja niin kuin liikkeeltään aika vaikuttavan näköinen ja siten, että se ei ole pelkästään demo tai joku tämmöinen usealla videootolla tehty niin kuin esittely siitä, vaan oikeasti niin kuin 10 robotteja ihmisten seassa pystyy liikkumaan ja niin kuin aika vaivattoman ja smoothin näköisesti ne liikkuu kuitenkin. Eli siinä mielessä tuntui siltä, että ollaan menty taas aika paljon eteenpäin siinä. Ja se seuraava haaste on tietenkin taas tämä tekoälypuoli, että saadaan ne oikeasti tekemään jotain hyödyllisiä asioita. Eli varsinaista läpimurtoa sielläkään nyt ei sitten kummiskaan ole saatu vielä aikaiseksi. Ja ehkä just nämä kaikki päivämäärät ja muut, mitä Muski tuollakin tilaisuudessa antoi, niin ne on vähän semmoisia hähmäisiä ja ehkä useimmin ollaan kumminkin jouduttu pettymään kuin se, että sieltä olisi oikeasti sitten saatu jotain silloin, kun Muski on jotain luvannut. Ehdottomasti. Siis Muskilla on yleensä aina hyvin optimistiset aikataulut ja yleensä ne jonkun verran venyy, mutta musta tuntuu, että taustalla on ehkä jopa liiankin negatiiviseksi Muskin aikataulujen kohdalla jäänyt nimenomaan tuo yksi näistä tuotteista, eli FSD, tuo autonominen ajaminen. Sitä on koetettu ratkaista niin pitkään, ja se on vaan venynyt, niin se jotenkin niin kuin on saanut ehkä myös Muskin näyttämään huonolta siinä mielessä, kun sitä asiaa ei saatu ratkaistua. Tässä kun katsoo niin kuin ympärille ja näitä muita Muskin yhtiöitä, niin en tiedä näetkö, mitä SpaceX teki tuossa sunnuntaina. Eli tämä maailman suurin raketti, mikä laukastiin, niin se kantoraketti palasi maahan ja metallikädet nappasi sen suoraan ilmasta kiinni. Ja tässä joitain kuukausia sitten Muskin Neuralink-firma niin asensi ihmisen päähän tuommoisen sirun, jolla pystyy ajatuksen voimalla liikuttelemaan tietokoneen hiirtä ja tämmöisiä niin kuin pikkujuttuja. Tässä niin kuin tehty kuitenkin niin kuin teknologisia läpimurtoja, eli siinä mielessä jos miettii, mitä niin kuin tuossa sähköautojenkin alalla ollaan tehty ja vaikka miten paljon uutta teknologiaa tuolla niin kuin Cybertruckin sisällä on, mitä pystytään hyödyntämään sitten taas näissä tulevissa malleissa, niin se kehitys on ollut itse asiassa niin kuin loppupeleissä aika nopeata, mutta osittain tuo niin kuin FSDn kehityksen hitaus tai niin kuin lupauksien rikkominen siltä osalta on ehkä saanut niin kuin tämän keissin näyttämään jonkun niin kuin aika huonolta oikeastaan niin kuin ainakin hetkittäin. Et siinä mielessä niin kuin pidemmällä aikavälillä itse uskon, että se tullaan jossain vaiheessa ratkaisemaan. Kestää siihen sitten 1, 2, 3, 4 tai 5 vuotta, niin sitten taas kun otetaan siinä vaiheessa taaksepäin, kun se FSDkin on jossain vaiheessa loppupeleissä ratkaistu, niin se oikeastaan track record näyttää aika hyvältä sitten niin kuin sen teknologisten läpimurtojen suhteen.
No mutta se on varmasti selvää, että Musk ja Tesla ja muut hänen firmansa niin aikoo innovoida jatkossakin ja varmaan ehkä niin kuin Teslakin niin tulee olemaan sitten siellä isoimpien firmojen joukossa myös jatkossa, mutta miten sitten pörssikurssi Tesla osalta nyt vaikka loppuvuodelle, onko mitään aavistusta siitä? Joo, no siinä mielessä nyt kun ei saatu semmoista timelinea, että nyt niin kuin seuraavan 6 kuukauden, edes 12 kuukauden aikana tapahtuisi mitään isoja läpimurtoja, niin sen takia itse uskon, että osaketta voi hyvinkin saada tuosta alle $200 hyvinkin tässä seuraavan 6 kuukauden aikana. Mutta toki markkinan yleinen kehitys vaikuttaa siihen jonkun verran kanssa, että mihin suuntaan se kurssi menee, mutta että en usko, että se tulee olemaan kaikista vahvimpia osakkeita tässä niin kuin lyhyellä aikavälillä. Se pitkän aikavälin keissi on semmoinen, mihin itse uskon ja jos siihen uskoo myös, niin se vuonna 2030 voi sitten katsoa, että miten siinä kävi. Et silloin me varmasti tiedetään, että onnistuuko tuo autonominen ajaminen ja muut visiot robotiikan suhteen, mutta lyhyellä aikavälillä hieman heikkoutta ennustettavissa. No mutta sitten ne jenkkipressan vaalit, nehän on nyt sitten tasan 3 viikon päästä, nyt kun tiistaina kuvaillaan, niin sitten 3 viikon päästä saadaankin jo sitten oikeastaan tietää, että kuka on seuraava presidentti Amerikan Yhdysvalloissa, ja se nyt on varmaa, että se itse tilanne tulee heiluttamaan markkinoita ja varmasti myös yksittäisiä osakkeita, ehkä jopa niin kuin kokonaisia sektoreita, riippuen sitten totta kai siitä, että kumpi tulee valituksi. Mutta mikä siellä on tilanne tällä hetkellä? No tällä hetkellä, jos katsotaan vedonlyöntipörssiä, missä on ikään kuin ihmisten oikeita rahaa kiinni näissä vedoissa, niin näyttää siltä, että Trumpi on pienessä kaulassa, eli 55% versus 44%. Eli näkyy tuossa, että on lähtenyt pikkasen kasvamaan toi Trumpin ero nyt tuosta parin kuukauden takaa. Ja mielenkiintoista nähdä, että miten toi vielä kehittyy tässä niin kuin seuraavan 3 viikon aikana. Jos se ero lähtisi leviämään ennen vaaleja, eli se tulisi niin kuin todennäköisemmäksi se Trumpin voitto, niin se luultavasti niin kuin jossain määrin olisi niin kuin markkinalle selkeämpää, että kumpi se tulee sitten valituksi. Että jos se on tosi tasainen silloin, kun mennään siihen vaalipäivään, se saattaa se itse tulos aiheuttaa siinä vaiheessa enemmän heiluntaa sitten. Mutta me aikaisemmin jo puhuttiin siitä, että kumpi olisi sitten osakemarkkinan kannalta ja nimenomaan jenkkiosakemarkkinan kannalta parempi kandidaatti. Tultiin siihen tulokseen, että Trump luultavasti olisi jopa parempi, koska Kamala Harrisilla on taas niin rajuja tämmöisiä aika vasemmistolaisia ajatuksia ja yritysverojen korotuksia ja pääomatuloverojen korotuksia ja niin edespäin. Mutta puhutaan tänään sitten siitä, että miten tämä vaikuttaisi meidän suomalaisiin yhtiöihin, koska tämä tilanne on pikkasen erinäköinen, koska sitten taas niin kuin Trumpin nämä vaalilupaukset tai ainakin vaalipuheet on pyörinyt aika paljon noiden tariffien puolella. Ja se taas vaikuttaa suoraan niihin yrityksiin, jotka vie Amerikkaan ja se vaikuttaa sitten taas näihin meidän kansainvälisiin yrityksiin. Et jos katsotaan tätä näkemystä, minkä poimin Kauppalehdestään OP:n näkemys siitä, että kuinka toi Trumpin valinta vaikuttaisi noihin suomalaisyhtiöihin, niin Neste on saanut eniten noita miinusmerkkejä tuohon, eli se vaikuttaisi Nesteeseen kaikista eniten negatiivisesti. Ja sitten näitä muita konepajayhtiöitä löytyy Valmettia ja Wärtsilää tuolta 2 miinuksen verran, Kone myös 2 miinuksella. Ja sen takia nimenomaan, että näillä on sitten kuitenkin jonkun verran liiketoimintaa jenkkien puolella, ja se voi olla taas semmoista, mitä viedään täältä Euroopasta, eli mikä on nimenomaan niin tariffien piirissä sitten. Et siinä mielessä, jos tätä näkemystä tulkitaan, niin taas suomalaisten osakkeiden näkökulmasta Trumpin valinta voisi olla enemmän sitten niin kuin negatiivinen ja kursseja laskeva tekijä kuitenkin, ja Harrisin valinta on sitten taas se niin kuin, huokaisu, että ei tulekaan noita tariffeja ja eurooppalaiset yhtiöt on siinä mielessä sitten niin kuin paremmissa asetelmissa. Eli haistelis mä nyt niin kuin meidän pohdintojen ja tämän taulukon perusteella sen, että Euroopassa osakkeet saattaa heilua jopa enemmän tuon pressan vaalituloksen jälkeen. Joo, se on kyllä mahdollista, etenkin kun katsotaan niin kuin tiettyjä sektoreita tai tiettyjä osakkeita, niin ne liikkeet saattaa olla niin kuin osittain jopa vahvempia tällä puolella. Toki Jenkeistäkin löytyy varmasti niitä sektoreita, jotka heilahtaa puoleen tai toiseen. Mietitään vaikka jotain tämmöistä niin kuin vihreäseen siirtymään liittyvää yhtiötä, niin ne saattaa liikkua jonkun verran. Ja ehkä viimeisenä loppukaneettina on hyvä huomioida vielä se, että se presidentin valinta ei kuitenkaan ole se ainoa tekijä, joka sitten näissä niin kuin päätöksissä, oli sitten tariffeja tai jotain muita, niin ratkaisee. Eli siellä samaan aikaan valitaan uusi senaatti ja edustajanhuone, jossa molemmissa sitten pitää näitä päätöksiä viedä läpi tietyillä enemmistöillä. Ja tällä hetkellä taas näyttää siltä, että toinen menee republikaaneille ja toinen menee demokraateille. Eli se olisi taas tämmöinen niin kuin jaettu kongressi, joka on yleensä sitten taas huonovia
viemään näitä päätöksiä läpi. Että välttämättä niin kuin nämä rajuimmat ehdotukset kummaltakaan presidenttiehdokkaalta ei välttämättä sitten ainakaan siinä muodossa mene läpi, jos ollenkaan. No mutta sitten jos siirrytään inflaatioon. Saatiin taas uusia lukuja viime viikolla, niin miltä se näytti tällä kertaa? Varmaan aika lailla taas lankulla ja sitä, mitä ollaan täällä odotettukin. Juurikin näin. Eli sieltä vahvaa vertailukautta tippui pois tuolta CPI-inflaation luvusta ja tultiin alaspäin. Eli tiputtiin alimmilleen useampaan vuoteen ja vuosi-inflaatio oli 2,4%. Ja tässä oikeastaan tuohon kuvaan on piirretty tuommoinen Fedin tavoite 2,5%. Ja minkä takia se on 2,5%? Tässä viitataan siihen, että toi CPI-inflaatio on yleensä joitain kymmenyksiä korkeammalla kuin se PCI-inflaatio, joka on se Fedin varsinainen inflaatiomittari. Ja itse asiassa, koska se PCE-luku saadaan aina vähän myöhemmin ja se tulee tämän kuun lopulla taas ja sen ennustetaan tällä hetkellä olevan joko 2,0% tai 2,1%. Eli ollaan käytännössä siellä Fedin tavoitteessa tällä hetkellä näillä inflaatioluvuilla. Mutta hyvä huomata tässä vaiheessa se, että nyt niin kun ne vahvat vertailukaudet sieltä viime syksyltä on tippunut pois ja tästä eteenpäin siellä on sitten aika normaalia inflaatioita edessä. Kuten nähdään, niin se on oikeasti siellä 2%, jopa näillä niin kuin hieman vääristyneillä CPI-inflaatioluvuilla nimenomaan sen vuokrainflaation takia. Sen takia se ei nyt niin kuin rytistentuu enää jatkossa alaspäin, että siellä on sitten seuraavat vahvat vertailukaudet tuolla helmi, maalis, huhtikuussa. Mutta tässä on useampia kuukausia nyt, kun todennäköisemmin tuo inflaatio menee tuossa aika paikallaan tai saattaa joitain kymmenyksiä heilua jopa ylöskin päin. Eli siitä ei ehkä kannata hirveästi kuitenkaan niin kuin säikähtää. Hyvä muistaa kuitenkin se, että jos niin kuin korjataan sillä reaaliaikaisella vuokrainflaatiolla, niin tässä ollaan käytännössä 2 vuotta menty nyt jo täällä ennemminkin 1% inflaatiossa, jos miettii sitä, että kuinka paljon todellisuudessa ne vuokratkin on liikkunut. Ja tässä on tosiaankin tuo apartment listin, tämmöinen reaaliaikainen vuokraindeksi, niin nähdään, että tämä niin kuin oikeastaan nämä on ollut matalampia nämä vuokrakorotukset täällä, kun ne oli tuolla 2017-2019 ennen näitä piikkejä täällä koronan jälkeen. Ja toi vuositason vuokrien korotus on itse asiassa pakkasen puolella tällä hetkellä, eli se on -0,7%, kun nämä on kuukausikohtaisia muutoksia tässä, mitä nähdään. Ja tuossa harmaalla katkoviivalla nähdään sitten toi vuosimuutos. Taas on ilmeisesti 1 kvartaali menty tätä vuotta eteenpäin, koska tuloskausi. Se on taas ovella ja niin kuin tästä taulukosta näkeekin, niin tällä viikolla jo rupeaa tulee ihan isoilta firmoilta sekä Suomesta että sitten Jenkeistäkin uusia tuloksia Q3 ja ensi viikolla sitten viimeistään niin saadaan sitten kunnolla homma käyntiin. Siellä on sitten Teslaa ja Kokista ja sun muuta. Et sitten tässä seuraava kuukausi taas puksutellaan sitten aikamoisten uutisten kanssa eteenpäin, eikö vaan? Kyllä, eli periaatteessa oikeastaan aika iso osa näistä suurimpien yhtiöiden tulosraporteista saadaan jo ennen pressanvaaleja, eli tässä on kyllä niin kuin mielenkiintoiset 3 viikkoa edessä niin tuloksien kuin ylipäätänsä maailman tapahtumien kanssa. Jos katsoo jenkkituloskautta, niin sieltä odotetaan tällä kertaa vähän matalampaa tuloskasvua vuoden takaa, eli se on noin 4% se odotus tällä hetkellä. Ja pitää mainita myös, että tähän 4. kvartaalille se odotus on paljon korkeammalla, eli se on 10%, mutta nyt saataisiin yksi tämmöinen kvartaali, jossa tuloskasvu on niin kuin selkeästi matalampaa. Ja siinä mielessä mielenkiintoinen tuloskausi tulossa, että viime tuloskaudellahan nähtiin kuitenkin jonkun verran heikkoutta noissa yhtiöiden kommenteissa ja myös siitä niin kuin näkymässä tulevaisuuteen. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että onko se lähtenyt se näkymä happanemaan entisestään vai nähdäänkö sitten jo vähän valoa tunnelin päässä. Onko sinulla jotain lemppareita täällä joukossa sillain, että sä nimenomaan seuraisit tällä tuloskaudella ihan vaan siitä syystä, että miten jollain sektorilla menee tai ihan jotkut tietyt yksittäiset pikit, mitä ehkä mahdollisesti löytyisi sunkin salkusta? No tosiaan nuo puolijohteethan on tätä markkinaa vienyt ylöspäin tänä vuonna, että siihen saadaan jo pikkasen osviittaa, eli toi ASML heti huomenna keskiviikkona ja sitten torstaina saadaan toi TSMC:n tulos. Eli ne pikkasen jo kertoo siitä, että mihin suuntaan toi puolijohdeteollisuus on menossa. Se Nvidian tulos me saadaan sitten siitä poikkeuksellisesta tilikaudesta johtuen niin pikkasen myöhemmin, eli se tulee vasta siellä pressanvaalien jälkeen toi Nvidian tulos, mutta niin kuin osviittaa saadaan jo näistä muistakin saman alan yhtiöistä. Eli ne on tietysti äärimmäisen mielenkiintoisia. Toki kaikista nuo isoimmat tekkiyhtiöt, niin ne on aina niin kuin isoja ja markkinaa liikuttavia ne tulokset, ja siellä on myös mielenkiintoista nähdä, että kuinka tämä AI
AI-buumi ja se AI-investointibuumi jatkuu. Eli laitetaanko yhtä isoja investointeja nyt jatkossa tuonne AI-puolelle, ja se kanssa jonkun verran määrittää sitten puolijohteiden ja noiden teknologiayhtiöiden suuntaa varmasti tässä tuloskauden aikana. Meillä on hirveän jännittävä kuukausi tiedossa vielä ennen tässä pressan vaaleja, niin onko jotain muuta kuin nämä tulokset? No EKP:ltä saadaan tällä viikolla korkopäätös. Siellä varmaankin lasketaan korkoja nyt olisiko 3. kertaa putkeen. Ja sitten täytyy mennä 2 viikkoa eteenpäin, niin saadaan noita jenkkien työllisyystilastoja taas uudestaan. Et paljon on mielenkiintoisia tilastojulkistuksia ja erilaisia raportteja tässä tulossa kyllä seuraavien viikkojen aikana. Eli varmasti voi sinällänsä aiheuttaa jonkunlaista värinää tuolla markkinoilla. Nyt kun ollaan menty tasaisesti ylöspäin, niin varmaan ainakin jostain saadaan pikkasen jotain negatiivista ilmoille kanssa, että saadaan jonkunlaista ostopaikkaa sitten tuonne indekseihin. Ja uudet tasothan me laitettiinkin sinne graafille, eli jos ollaan siinä 5400 päällä SP500, niin dipit on ilmeisesti ostopaikkoja. Juuri näin. Ja loppuun vielä vilaus tänne meidän salkkuihin, ja ilmeisesti Jukka, säkin oot ihan hyvin nyt vetänyt siihen nähden, että oot pompannut aika hyvin tuolta kuopasta ylöspäin. Sulla oli muistaakseni viimeksi jotain -20%, niin nykyään enää sellainen toi -11-12 pinnaa, että tässä on nyt jotain tapahtunut. Mitä siellä on oikein käynyt? Että siellä on ainakin tommoinen joku longi Tesla ollut, mutta se on näköjään mennyt knokkiin, että ilmeisesti se nyt oli sitten sen verran tiukka stoppi siinä tuotteessa, että se on sitten sinne roskakorin tärähtänyt. Kyllä, eli siitä tuli tappio, se oli hyvin pieni positio ja ikään kuin otettu tuohon Teslan eventtiin, jos se lähtisi pomppaamaan sieltä. Eli käytännössä just noissa turboissa on se hyvä puoli, että sen saa aika tosi pienellä stopilla siihen, ja kun osake ei ole silloin auki, kun se eventti pidetään, niin se ikään kuin se iso reaktio, mikä nähdään seuraavana päivänä, niin olisi käytännössä voinut moninkertaistaa sen arvon, koska se oli niin lähellä se knokkitaso siinä. Mutta se oli tosiaankin hyvin pieni positio, siitä tuli tappio, mutta sitten taas bitcoinit on lähtenyt ylöspäin aika nätisti, ja nekin alkaa olla siellä plussan puolella. Ja sitten toi Trumpin meemifirma, niin kuin itse ajattelen sitä, niin se on noussut aika nätisti, eli se on yli 20% plussalla. Tässä mulla oli teesinä se, että koska kisa on niin tiukka Harrisin ja Trumpin välillä, niin tuosta voisi saada tuommoisen niin kuin epäsymmetrisellä riskillä tuottoa. Mutta nyt kun tilanne on se, että vaaleihin on vielä 3 viikkoa ja edelleenkin Harrisilla on aika kuitenkin korkea todennäköisyys prosentteina voittaa, jos ajatellaan, että se on se 45, mikä sieltä vedonlyöntimarkkinalta saatiin. Niin nyt kun tässä ollaan saatu jo toi melkein 100% tuottoa, niin loppupeleissä nyt se tuottoriskisuhde tästä eteenpäin tässä treidissä ei välttämättä ole enää niin hyvä, niin sen takia saatan harkita kyllä tämän lapun myymistä, etenkin jos se vielä jatkaa yhtään nousuaan tuosta ylöspäin ja sieltä saisi kuitattua tuommoisen 100% tuoton jo ennen vaaleja ja ennen varmuutta siitä, että kumpi sieltä sitten valitaankaan pressaksi. Ja meillä taitaa olla sama suunta, eli sunkin salkku on ollut nätissä nousussa nyt jonkun aikaa ja pohjat on jäänyt tuonne taaksepäin. Onneksi. Tässä on toistaiseksi mennyt ihan hyvin, että siellä on noi uraanilaput, niin ne on jatkanut sitä nousuaan ja niin kuin tuosta taulukosta näkee, niin siellä on aika paljon vihreitä rivejä nykyään, että silloinhan tuossa vielä ehkä pari kuukautta sitten, niin siellä oli lähinnä punaisia rivejä salkku täynnä ja sitten siellä taisi olla MicroStrategy ainoastaan semmoinen niin kuin vihreä valon pilkahdus siellä seassa. Se on totta kai myös Bitcoinin myötä niin lähtenyt aika kiimaseen nousuun, että nyt se mun jolopositio, mikä sinne jäi silloin sen kaukaisen myynnin jälkeen vielä roikkumaan, että mähän laitoin silloin aikoinaan jo paljon ennen sitä splittiä, muistaakseni nyt splitatun osakekurssin hinnoissa se oli noin 40 tasolla, missä tuli tehty silloin se osto, ja nyt sitten myin sen sitten siinä isossa nousussa jo sillain, että sain sieltä 100 pinnan tuoton sille pääomalle, minkä oli heittänyt sisään, ja loput jätin sitten niinku roikkuu tonne. Et pitää nyt katsoa, että kuinka kauan sitä uskaltaa pitää salkussa, että sehän on vähän semmoinen niinku vivutettu Bitcoin-betsi, että siinä ehkä vähän risoo se, että se Bitcoin-omistus, mikä MicroStrategylla tällä hetkellä on, niin se arvotetaan noin 2,5-kertaisena verrattuna siihen, mitä oikeasti sieltä taseesta löytyy, niin se on vähän erikoinen tavallaan semmoinen epäsymmetria siinä, että miten markkina sen näkeekin noin kovasti arvostettuna, kun ehkä sitten ihan maalaisjärjellä sanottuna sen pitäisi mennä just sen Bitcoinin hinnan mukaan, mutta jos siellä on joku kameran toisella puolella, joka tietää paremmin, niin mielellään otan kommentteja vastaan, että minkä takia tämä nyt olisi ehkä parempi vaihtoehto tai huonompi vaihtoehto sitten kuin se, että laittaisi suoraan bitcoiniin. Totta kai varmaan bitcoin-maksithan on sitä mieltä, että kaikki vaan bitcoinia ja sitten kylmälompsaa ja jonnekin jemmaa, ettei tarvitse sen kummemmin murehtia, mutta tällä salkulla nyt mennään vielä tätä syksyä eteenpäin ja mä uskon, että toi
AI-kiima kanssa, mikä nyt ehkä saattaa paistaa myös tässä Q3-tuloskaudella, mutta sitten myös loppuvuonna ja vuoden alussa, kun saadaan koko vuoden tuloksia, niin mä uskon edelleen vahvasti siihen, että se tulee satamaan myös sitten energiasektorille ja nimenomaan sinne uraanisektorille, koska se on niin kuin se way to go, millä se saadaan se semmoinen energiavaje täytettyä tuolla. Kyllä, eli näyttää siltä, että meillä on molemmilla käännettä ilmassa salkuissa ja vuoden loppu on kuitenkin vielä hyvin aikaa, niin päästään tuonne plussan puolelle toivottavasti. Jos se tätä vauhtia menee molempia salkut ylöspäin, niin sinne ei ole pitkä matka. Ja ei ole muuten pitkä matka enää myöskään videon loppuun, koska nyt lopetetaan. Eli muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa. Te tiedätte, mitä herra vuonna 2024 pitää tehdä näissä videoissa, niin antaa paukkua. Nähdään ensi viikolla. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.